jatkaa tässä, että meidän joukoistamme on poistunut entinen ministeri, pitkäaikainen kansanedustaja Urpo Leppänen, joka siunattiin maallekoon eilisen päivän. Minä esitän, että kevätkokous kunnioittaa hänen muistoa nousemalla ylös kyynärpäin. Ja seuraavaksi kokous jatkuu. No niin. Mennään kohtaan 2. Valitaan kokouksen puheenjohtaja, sihteeri ja kaksi pöydällisen tarkastajaa. Ja minä ehdotan, että esitän itse, että saisin johtaa puhetta. Puhetta tonne, mistä siellä onkaan. Ei. Joo, kutoskohtaan saakka. No niin, eli ehdotuksia kokouksen puheenjohtajasta, pykälän 6 saakka. Pykälän 7 eteenpäin ehdotuksia. Avaaja ja siitä eteenpäin, jos Antti Valpas olisi. On esitetty kokouksen puheenjohtajaksi pykälä 7 saakka allekirjoittanut ja siitä eteenpäin avustajani Antti Valpasta. Ja kannatettu hyvä. Kokouksen sihteeri. No Ari. Esitetty piirisihteeri Ari Kaunistahoa. Valitaan pöytäkirjan tarkastajat. Esityksiä. Ketä oli? Esitti Hannu Heiskasta, toinen. Mark Purdu. Käykö näin, että he myös tarvittaessa toimivat äänenlaskijoina? Käy. Mennään kohtaan 3. Todetaan kokouksen laillisuuden päätösvaltaisuus. Tästä on ilmoitettu tästä kokouksessa edellisessä perussuomalaiset lehdessä ja paikallisessa lehdessä, joten katsottaneet siltä osin kokous lailliseksi päätösvaltaiseksi. Katsotaan, päätetään. Mennään pykälään 4. Todetaan äänioikeudet jäsenet ja muut läsnäolijat ja esitän, että
kaikki läsnärit, jotka on jäseniä, niin he ovat myös läsnäoloja äänioikeus. Kannatetaan. Joo, kannatetaan. Ja on hyväksyttäneet. Ja mennään kohta 5 esityslista, kohta 6 esityskohta esityspiirin nimeämät edustettavan ehdokkaat sekä esitetään, että kokousvaltuuttaa piiritoiminnan nimeämän myöhemmissä vaiheessa loput ehdokkaat. 7 esitetään vahvistettavasti hallituksen vaatimaan edellisen vuoden toimintakertomus. 8 esitetään edellisen vuoden tilinpäätös. 9 luetaan tilintarkastajien lausunto. 10 päätetään tilinpäätöksen vahvistamisesta ja vastuuvuoden myöntämisestä hallitukselle ja muille tilivelvollisille. 11 päätetään laskujen ja tositteiden allekirjoittajista. 12 päätetään kulukorvausten maksamista verottajan normikulujen mukaan. Piiritoiminta käyttää tilanteen mukaista harkinnasta korvausten maksamisessa. 13 annetaan evästyksen yhdistyksen eri elimissä toimiville tai valituille edustajille. 14 kehitetään muut hallituksen valitsemat asiat ja kokouksen päättäminen. Yhteisessä keskustelussa hyväksyttäneen hyväksytään. Kohtaan 6. Esitetään kokoukselle ensimmäisen piiritoimikunnan nimeämän eduskuntavaaliehdokkaan sekä esitetään, että kokous valtuuttaa piiritoimikunnan nimeämään myöhemmässä vaiheessa loput ehdokkaat. Ja nyt hieman se alustusta tälle ehdokkaan esityksille. Piiritoimikuntahan on käsitellyt jo omassa kokouksessaan ehdokaslistaa, niitä suostumuspapereita, ketä on tullut, ja niitä on päädyttiin piiritoimikunnassa, että esitetään 7 henkilöä tässä alkuvaiheessa kevätkokouksen hyväksyttäväksi. Myös nämä ehdokkaat listat on käsiteltiin tuolla tai vein käsittelyn puoluehallitukseen, ja puoluehallitus käytiin läpi ja ei ollut mitään huomauttamista ehdokkaista ja asettelusta. Ja niin me nyt tässä kokouksessa päätetään näistä 7 eduskuntavaaliehdokkaasta ja heidän lukumääräistä. Meillä on täällä 7 esitettyä ehdokasta, mutta tästä lukumäärästä tietenkin voidaan vielä keskustella. Nimet ovat Hannu Heiskanen, 40, jatkaa varmaan Hannu. Onko naisilla mitä vastaan? Ei. Hannu Heiskanen, sitä mukaan nousee ylös, kun sanotaan nimiä. Tuonne. Hannu Heiskanen, 46, yrittäjä Kuopiosta. Aplodetaan tietenkin. Pekka Keto, 54, konduktööri Varkaus. Jukka Kotimäki, 54, lakimies Siilinjärvi. Sirpa Kulin, 52, asiakasneuvonta vastaava Kuopio. Pentti Onnen, 25, kansanedustaja Kuopio, 57. Markus Pyrdy, 27, koneistaja Kuopio. Ja Eero Väisänen, 56, kelloseppä Iisalainen. Ja sen verran vielä pohdusta tähän, että me nyt tässä ensimmäisessä valinnossa otettiin huomioon alueellistamiskysymyksetkin.